No, Davo. Saitko siellä myötähäpeä Rokissa sitä rönttästä? Kyllä se vaan näin menee, että Rönttönen se tätä maailmaa ympäri pyörittelee. Kyllä. Sitä oikeastaan pienenä poikana vähän ihmettelikin. Kunnes sitten ymmärsi, että ei se ole sen kummosempaa kuin supikoira, joka lähtee juoksemaan aropupun perään tuonne metsälle ja jompikumpi tulee lopuksi sitten verissä jaloin pois sieltä. Se on se vietti, joka... Haalo? Minkälainen homma? No ei tässä mitään. Ollaan tässä Davon kanssa retkeilemässä. Nyt loppuu noin vitun retkeilyt ja kuuntelette tarkkaan. Nyt löytyy sellainen virtuosi teille bändikaveriksi, jonka kanssa tuutte tekemään biisi. Se on aivan helvetti hyvän näköinen. Osas kulaa skittaa, laulaa kuin sata kieli. Saa ehkä noin 3 kertaa enempi mantteli kuin me. Ja voit ihan helposti ynnää siihen vaikka koko meidän sählyjengi päällä. Se on varsinainen sosiaalinen perhonen. Tuntee kaikki. Kuka se on? Onko se joku kuuluisuus? No joku vitu Nieminen se on. Kyllä sä tiedät. Ajaudun väärille jatkoille. Mut nyt on koukus semmonen talentti, että päästään suoraan Keski-Euroopan markkinoille. Nyt lähdetään ulkomaille. Nyt se kamina kasa ja kaupunkiin. Saman tien studiolle. Siellä se kultakutri teit jo venttailee. Alle essen kommen. Die fromme Familie Liemne wohnt in einem kleinen Dorf in den Alpen. Dort blühen die Blumen und Schnitzel werden gebraten. Für das Talent der Musik waren schon ihre Vorväter bekannt. So musiziert und bereichert Familie Liemnen ihre Dorfleute stets mit Gesang und Spiel an jedem Sonnabend an der frischen Bergluft. Sogar die Tiere des Waldes versammeln sich an diesem Tag, um die musikalische Botschaft der Liebe zu hören. Dieses Geschehnis wird im Volksmunde als Herzenssache bezeichnet. Meine Damen und Herren, die Familie Liemnen. Nukahdin teille, mitä tapahtui meille? On elinen yhtä tyhjää vaan. Sanot vaan, et kaikki hyvin on. Ja vielä vähän väsy on. Mutta mä lähden tästä liikkumaan. Täällä on Lieminen ja mä takan sen, et huomenkin tunnet sen. Party time, excellent. Täällä on Lieminen ja mä lupaan sen, et huomenkin tunnet sen. Ave, dave, syntynyt räppäni, niin serviset sitä ei ymmärräkään. Puhaltaa sinisiin, simsalabimisiin, se on minimi. Niis tyrkkaa ja tyski, vallaan dave, Lieminen, ryski, standard. Sitä vaan edisoi muut kuin Ludwig 100 Pro Absolut. Ollu mussikan hiatusta liian kauan. Mut mikä on liian kauan? Raskaasti hymypatsast, ihan suoraa vämäri syrmykaa trust. Ja tietenkin ryhmää peesi, solo, ei niin priimaa jeesi. Löytyjä tarvitaan, eikä se ketään voi harmittaa. Party time, excellent. Täällä on Lieminen ja mä takan sen, et huomenkin tunnet sen. Party time, excellent. Täällä on Lieminen ja mä lupaan sen, et huomenkin tunnet sen. Ruktan hintti vissyt, vaikka se on mikä issue. Beefis, riipi. Diipii seuraa mun siitit. Ja ilta on ollut rankka. Meen etepä ku vaapuva ankka. Edelleen matkolla tulossa Liemisen jatkotaan. Perrylai, sekselent. Täällä on Hinkkanen ja mä takan sen, et huomenkin on vaiheinen. Gin beami ja turpa kiinni, ja sit painetaan resettiin. Ja kun ukot on viihtymäs, ne haluu pelkkää reseptiin. Party time, excellent. Täällä on Lieminen